Hi. Hi. Came to say goodbye. How's little Jack? Oh. He's great. Thanks. Yeah. Great. How was your holiday? Hot. Hot. Sun sydän herää henkiin kuolleista tai jotain. En mä oleta. Mut mä oon nyt tässä. Oikeesti, Noora. Anteeksi. Mitä mä voin tehdä? I'm so sorry I'm late. Yeah, sure. Hey, I said I'm sorry. Why are you being so mean? Right. Because it's my fault for being mean and you're just an angel. What the hell is the big deal here? You know what tonight meant to me. You were with Robert, weren't you? Just, what the hell do you do together anyway? Well, if I told you, it would sound stupid. More like pathetic. Banging the babysitter is a pretty dated story, don't you think? Mä itse asiassa todella dikkaan siitä. Sä tapasit sen eilen. Mä tiedän! En vaan synkas saman tien. No joo. Vähän siltä se kuulosti. Lopeta! Mä en olisi todellakaan pyytänyt sitä mun luo muuten. Siis, mä en oo koskaan kokenut mitään vastaavaa. Oikeesti. No mikä sen nimi on? Hugo. Se on ihana.